Nyt on mikki päällä. Hei Pernilla. Kerro jotain pientä sun puvustas. Tänään nähtiin vähän vaan. Niin. No se on semmonen tosi ilmava, tommonen maanläheinen, tosi hieno näyttävä ja semmonen. Ja tänään äitien päivä, niin voisitko lähettää kaikille Suomen äidille jotain terveisiä? No mä lähetän paljon haleja ja rakkautta kaikille äideille Suomeen. Kiitos paljon, oikein hyvää jatkoa. Kiitos. Kiitos tosi paljon.